Espinosalla, näinhän se taisi olla. Ja sitten Julia Koltunova hyppää käsiltä eteenpäin 2 volttia. Koko kierteellä 3,1 on kerrointa. Siinä tapahtuu paljon, mutta se ei sitten loppujen lopuksi ole mikään supervaikea hyppy. Toki vaikeaa, kun 3:n yli mennään kertoimessa. Erinomainen käsin seisontaa ja oi oi. Kyllä siinä on ykköspaikka ensimmäisen kierroksen jälkeen edelleen Julia Koltunovassa. Ei mitään epäilystäkään. Kyllä 77,5 pistettä. Ilmekään ei varaa Julia Koltunovalla. Eli kyllä siinä pistetään Julia Koltunovalle nyt jonkinlaista painetta kuitenkin. Taaksepäin 3,5 volttia kerien 3,3 kerroin eli 0,1 pistettä vaikeusaste kerrointa enemmän kuin sijalla äskeisessä hypyssä. Ja toisen kierroksen viimeinen hyppy siis kyseessä. Niin kuin näette 77,5 pistettä avaushypystä. Huimat pisteet. Tästä ei tule. Jotain on kädessä muuten kipeää, koska jotain on enemmänkin vialla nyt tällä hetkellä. Se on hurjat voimat, mitkä tuossa veteen tullessa siihen osuvat. Ja 6,5 jää koisesti. Julia Koltunova eteenpäin 3,5 volttia taittain. Ja se on vain 3,0 hyppy Koltunovalle. Se on hänen sarjansa helpoin. Jotain tuossa veteen tulossa jäi toivomisen varaa, vaikka siinä ei nyt hoiskeinen ollut. Hyppy, ponnistus on loistava, ojennukset hienot, mutta niin kuin sanottu, niin jotain jää puuttumaan. Jotenkin ne on tuo käsivamma, joka estää sitten riittävän nopean ojennuksen ja niinpä jäädään 61,5 pisteeseen ja näin on. Julia tulee ja tarttuu tähän tilaisuuteen. Hän hyppää tuon tutun sisäänpäin 3,5 volttia kerien. Hän on 2. 3 kierroksen jälkeen, mutta kun hän oli toistakymmentä pistettä jäljessä Xiaa ja Xia otti vain äsken nähdyn määrän pisteitä, niin 60 pistettä hän riittää. Joo, joo, ja siinä on ehkä koko kilpailun paras hyppy tähän mennessä ja sitä tarvitsi Koltunovaa ja sen hän myös tekee. Ja näin sen jälkeen ennen viimeistä hyppyä varmasti Koltunova saa sellaiset pisteet, että hän siirtyy johtoon. Ei meinaa päästä tuolta altaasta ylös tuon käsi vamman takia, voi voi. Ja kyllä 73,6 pistettä nostaa reiluun ykkösasemaan. Ja nyt tuo käsi on kyllä siinä kunnossa, että kestääkö se vielä tuon yhden hypyn ja kuinka pahasti se skee edes kohtalaisen suorituksen. Ja häneltä nyt on varaa odottaa kyllä tietysti loistosuoritustakin ja jos tuo käsi ei sitten vaivaa riikaa, niin hänellä on kaikki mahdollisuudet universiadeihin kultamitaliin. Kyllä, siinä se on. Siitä ei enää tarvitse enää kauheasti arvuutella. Väittäisin, että kyllä tämän pitää riisattua käteen sitten. Ai, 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 ai. Varmasti mietä, hyppääkö hän tätä viimeistä hyppyä, mutta kun hänellä on mahdollisuus voittaa kilpailu, jonka hän myös tekee. Hän menee tuon kivun läpi ja universiadin kultamitalin takia.